ensin niitä oli 1 ja sitten niitä oli 3. Ja ne oli vaan niinku seurana tossa. Ja sitten mä tein pienen reivokön, että jumalauta, nehän vetää ja oikeasti. Sitten sitä alkoi ajattelemaan, että sit kun jos mulla olisi 5 noita, niin tää menisi paljon kovempaa. Sitten kun niitä oli 5, niin sitä ajattelin, että tää reki on aivan liian pieni, pitää tehdä vähän isompi. Mutta se isompi reki tarvii sitten taas 8 koiraa. Ja niin edelleen ja niin edelleen. Siitä se niin lähti. Musher nimen tausta. Se tulee Pohjois-Kanadasta, Alaskasta. Intiaanit aina komensi koiria mash, josta sitten käännettiin sana masher, eli koiravallikon kuljettaja. Mä oon ajanut niin paljon, niin kauan ei se aika mitään, mutta kilometrit. 20 vuotta. Yleensä me noudetaan asiakkaan 10 hotellista. Eli se tarkoittaa sitä, että lähtö on noin 10:30. Koirat ruokitaan, juotetaan aamulla 3 tuntia ennen lähtöä, eli 7:30 ne pitäisi olla niin kuin juotat. Ala! Mennään! Ei me tehdä mitään muuta kuin me vaan selviydytään. Perhe. Tuossa on mun perhe on tuossa lammen toisella puolella. Ja niinku tuollainen rakki, kun se syntyy tonne, meillä on nyt tuolla 4 pentua taas. Se tarkoittaa, että mä oon kiinni niissä seuraavan 12–16 vuotta. Et se on aika kova juttu. Ei niitä tohon voi jättää. Eikä niitä voi myydä. Milloin? 28. päivä lokakuuta vuonna 1965 Helsingissä Auroran sairaalassa. Mikä on ensimmäinen lapsuusmuisto? Ehkä joku haaka hiiressä jäänyt kieli kiinni parvekkeen kaiteeseen, pakkasalla tai jotain. En mä muista. Siitä on niin pitkä aika. Mulla oli Helsingissä jo koiria, kun me oltiin siellä merellä. Meillä oli verkot siellä Lauttasaaren kärjestä joku 20 kilometriä avomerellä. Siellä mä oltiin jäällä, mutta siellä loppuun ne talvet meni niin huonoksi. Eikä muutenkaan huvittanut koko elämä siellä. Koko ajan kauhea kiire joka paikka. Mikä on suurkaupungin ja erämaan välinen ero? Elämä on tosi erilaista. Täällä se on niinku... Stressiä on vähemmän, mutta niinku, rankkaa ruumiillista rasitusta on paljon enemmän. Eihän täällä ole liikenneruuhkia eikä mitään tällaista. Helvetti hiljasta ja niin edelleen. Kai se on ihan sama kuin koirakin kaipaa toista koiraa, kun ne on lauma-eläimiä, noin siperialaiset, niin kai sitä vaan sitä seuraa kai. Ei kai sitä muuta. Pide oli kai se, että
jotenkin vaihdettiin elämä tänne, että se oli sille siistiä. Yritettiin pärjätä tuolla koiravalikohommalla niinku eteenpäin. Sinänsä hyvin menestynyt minä ja koirat ollaan hengissä, että sehän oli se tarkoituskin. Ei tarkoitus ollut tehdä rahaa, vaan tarkoitus oli elää. On tietenkin, sehän nyt on kauhean ristiriita, että mitä täällä metsässä ollaan. Täällä seikkaillaan, eletäänkö elämäntapa intiaanit ja sitten menet takas tuonne virastomaailmaan, niin kyllähän se on aikamoinen shokki ja järkytys. Silloin kun vaan lähti tää homma, niin ei ollenkaan ajatellut sitä puolta, että oli vaan päässä se, että saa ajella koiravaljakolla tosta ja sitä duunia. Siinä on paljon muutakin. Paljon. Se oli Ami. Koirien taivaassa. Sillä oli niskassa tai hartiassa jossain joku. Se on olla, että sillä on joku luupoikki tai joku lihas. Tai jänne venähtänyt tai joku tämmönen. Toi Rovaniemen eläinlääkärit syötti vaan koko ajan särkylääkkeitä. Kyllä se siitä. No katsottiin, ei vittu toi kuolee käsiin toi koira. Mä tunnen tuolta Helsingistä pienen lääkärikalta näitä lääkäreitä. Mä laitoin sen junaan sen koiran tuosta urheiluopistolta. Oli menossa Helsinkiin jotain opiskelijoita. Niin otti sen koiran mukaan ja junaan. Ja meidän faija lähti sit vastaan, että se heittää sitä rautatieasemalta pienen lääkärikalta. Niin hoitaa sen kuntoon. Se kuoli siellä junassa sit yöllä. Niin konduktori oli tullut sen raadon vaan faijalle. Se oli hyvä rakki kyllä. Viisas. Joo, kyllä mä koirien kanssa lähden aina keväällä nyt toukokuussa. Lähdetään Monturiin ollaan siellä. Levätään. Koirat nukkuu, tehdään leiri jonnekin, ollaan siellä. Toivotaan, että tulisi joku lumimyrsky, niin voisi hyvällä omalla tavalla vaan olla paikalla.